Joo, eli mun aiheena on itsemääräämisoikeuden toteutuminen asumisyksiköissä ja sitten lyhyesti myös tuosta nyt valmisteilla olevista kehitysvammalain muutoksista, että miten siellä niin kun erityisesti tämän itsemääräämisoikeuden osalta edistetään ja mitä tavoitteita siellä on. Onko tämä? Meneekö tämä näin? Joo. Eli lyhyesti, kun puhutaan itsemääräämisoikeudesta, niin että mistä se tulee, miksi se on niin tärkeä, mikä niin että se niin kuin perus- ja ihmisoikeutena itsemääräämisoikeus. Ja sitten muutama sana tästä kehitysvammalain muutosesityksestä ja sitten tästä, että miten näissä asumisyksiköissä tämä itsemääräämisoikeus toteutuu. Ja nämä ihmisoikeudet, niitä paljon puhutaan, että tämä on mun ihmisoikeus, mutta mitä ihmisoikeudet oikeasti tarkoittaa, niin ne on kansainvälisissä ihmisoikeussopimuksissa määriteltyjä oikeuksia, jotka on tämmöisiä perustavanlaatuisia oikeuksia. Ja niille kaikille yhteistä on se, että ne on jakamattomia, luovuttamattomia ja ne on yleisesti yhtäläisiä kaikille. Ja on erinäköisiä ihmisoikeussopimuksia, on näitä YK:n puitteissa tehtyjä maailmanlaajuisia sopimuksia ja sitten on alueellisia sopimuksia. Eli erityisesti nyt tämä kansalaisia poliittisia oikeuksia koskeva yleissopimus ja taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia. Aha, onko se siellä? No niin. Tämä on liian haastava. Hyvä, kiitoksia. Pysyykö se nyt? Täytyy varmasti kääntää päätä. Hyvä, kiitos. Ja sitten just alueellisena tämä Euroopan ihmisoikeussopimus. Ja sitten yksi uusin kansainvälinen maailmanlaajuisesti voimassa oleva ihmisoikeussopimus, tämä YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva sopimus. Ja näissä edellä mainituissa ihmisoikeussopimuksissa YK:n puitteissa ja Euroopan ihmisoikeussopimuksessa, kuten myös tässä vammaisten henkilön oikeuksia koskevassa sopimuksessa, itsemääräämisoikeus on vahvasti siellä esillä. Ja erityisesti se mainitaan vahvasti tässä vammaisten henkilön oikeuksia koskevassa sopimuksessa. Siellä todetaan yleisenä periaatteena henkilön synnynnäinen arvo, yksilön itsemääräämisoikeus ja riippumattomuuden kunnioittaminen. Ja myös vahvoja perusperiaatteita tässä sopimuksessa on tämä yhdenvertaisuus ja tämä täysimääräinen tehokas osallistuminen ja osallisuus yhteiskuntaan. Ja nämä on myös niitä asioita, missä on tärkeä merkitys tällä itsemääräämisoikeudella, että myös tämä yhdenvertaisuus toteutuu ja tämä osallisuus toteutuu. Ja tässä YK-sopimuksessa on just lähtökohtana se, että kaikilla on ennenkin tämä oikeudellinen, yhtäläinen, yhdenvertainen oikeudellinen toimintakyky ja myös sitten tämä itsemääräämisoikeus. Mutta vamman takia ihmiset saattaa tarvita erilaista tukea sen itsemääräämisoikeuden käyttämiseen tai sen oikeudellisen toimintakyvyn käyttämiseen. Ja se tuki on tosi tärkeä, kun puhutaan vammaisen itsemääräämisoikeudesta. Eli että on se riittävä tuki sen oikeuden käyttämiseen. Koska tietyllä tavalla myös se itsemääräämisoikeuden toteutuminen varmistaa sen, että myös muut oikeudet toteutuu. Ja tämä itsemääräämisoikeus on myös yksi perusoikeus, eli perusoikeuksia, kun puhutaan, niin on perustuslaissa taatut tärkeät perustavanlaatua olevat oikeudet. Ja näiden oikeuksien tavoitteena on lähinnä suojella yksilöä julkiselta vallalta, mutta myös julkiselle vallalle on annettu velvollisuus turvata perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen. Ja kun puhutaan näistä perusoikeuksista, niin siellä ei ole suoraan mainittu itsemääräämisoikeutta yhtenä pykälänä, mutta se tulee sieltä esimerkiksi
ensimmäisen pykälän ja varsinkin sitten tämän 7. pykälän ja henkilökohtaisen vapauden määrittelyn pykälän kautta tulee vahvasti se itsemääräämisoikeus. Ja itsemääräämisoikeus, niin sehän tarkoittaa nimenomaan yksilön oikeutta määrätä omasta elämästä ja oikeus päättää itseään koskevista asioista. Ja esimerkiksi mä sanoin, että sitä ei ole suoraan mainittu perustuslaissa pykälässä tätä oikeutta, mutta se on siellä perusteluteksteissä hallituksen esityksessä. Ja siellä jos todetaan, että muiden oikeuksien käytön perustana on yksilön itsemääräämisoikeus, eli vapaus määrätä itsestään ja toimistaan. Eli tällä kun puhutaan itsemääräämisoikeudesta, niin sillä on erittäin vahva ihmisoikeusperusta ja myös perusoikeusperusta. Eli se ei ole ihan mitään turhanpäiväistä, kun puhutaan siellä, että jokaiselle ihmiselle tulee taata tämä itsemääräämisoikeus ja sitä pitää kunnioittaa ja sitä ei saa rajoittaa. Ja sitten kun puhutaan siitä, että se tarkoittaa yksilön oikeutta määrätä omasta elämästä ja oikeus päättää itseään koskevista asioista, niin varsinkin kehitysvammaiset, tämä meidän projekti, niin se koskee kaikkia vammaryhmiä, mutta aika paljon on niin kuin käyty näissä asumisyksiköissä nimenomaan kehitysvammaisten osalta, ja siellä erityisesti justiin tämä tuki, eli että jotta pystyy käyttämään, määrätä omasta elämästään ja mahdollisuus päättää itseään koskevista asioista. Ja tietenkin kun puhutaan tästä, niin kuin tämä on helppo tästä tärkeydestä ja paljon käyty, niin kuin, että miten tärkeä asia tämä on ja justiin oikeus, että itsemääräämisoikeus kuuluu yhtälaisesti kaikille. Niin kyllä sanotaan, että aika huolestuneena kuuntelin noita eilisiä uutisia ja tämän päivän, että miten sitten varsinkin tämä tuki ja muu mahdollistetaan, että tämä itsemääräämisoikeus oikeasti sitten toteutuu. Mutta sitten lyhyesti tästä kehitysvammalain muutosesityksestä, eli kuten Tuula Haatainen sanoi, niin se on käsittelyssä tällä hetkellä eduskunnassa. Ja siitä on perustuslakivaliokunta antanut jo lausunnon ja toivon mukaan lähiaikoina sitten saadaan sitten sosiaali- ja terveysvaliokunnastakin mietintö. Ja se mitä muutoksia siellä on, niin tähän tahdosta riippumattoman erityishuoltoon on tullut muutoksia. Ja sitten on kokonaan uusi 3A-luku, itsemääräämisoikeuden vahvistaminen ja rajoitustoimenpiteen käyttö erityishuollossa. Ja mä en nyt näihin rajoittamistoimintoihin, niihin mä en mene, koska mä keskityn nyt tässä, että nimenomaan tämän lain tavoitteet tämän itsemääräämisoikeuden vahvistamisessa. Ja nämä on nyt siis siitä hallituksen esityksestä, eli tämä ei ole voimassa olevaa lakia, vaan tämä on muutosesitys. Eli näihin saattaa tietenkin tulla sitten jonkunnäköisiä muutoksia. Mutta siellä on oma tämä 42 pykälä. On kääntänyt ihan kelkkansa, entisestä rajoituspykälästä on tullut tämä itsemääräämisoikeuden vahvistaminen. Ja siellä on todettu, että ihmisarvo ei saa loukata, vakaumusta ja yksityisyyttä tulee kunnioittaa, toivomusten, mielipiteen, edun ja yksilöisten tarpeiden huomioon ottaminen ja turvattaa mahdollisuus osallistumiseen ja vaikuttamiseen omissa asioissa. Ja nämähän on itse asiassa kaikki, mitä on melkein meidän jo asiakaslaissa, eli ei varsinaisesti mitään uutta, mutta toivon mukaan, kun ne nyt tänne sitten on vielä kirjattu, niin saa ehkä niin kuin tässä kontekstissa sitten vahvemman vaikutuksen. Ja tietenkin, että hyvinvointia, terveyttä ja turvallisuutta on ylläpidettä ja edistettävä. Ja sitten siellä on, että miten näitä sitten toimenpiteitä tämän itsenäisen suoriutumisen ja itsemääräämisoikeuden tukemiseksi, niin siellä on lueteltu palvelu- ja hoitosuunnitelma, henkilökunnan perehdytys, ohjeistaminen ja koulutus, rajoitustoimenpiteille vaihtoehtoisten ja kuntouttavien toimintatapojen käyttöönotto ja nimenomaan henkilön itsenäisen suoriutumisen ja itsemääräämisoikeuden tukeminen ja myös huomioitu, että miten esimerkiksi asianmukaisilla kalusteilla, välineillä ja tilaratkaisulla voidaan edistää tätä itsenäistä suoriutumista ja itsemääräämisoikeuden tukemista. Ja siellä on hyvä, että siellä on nostettu tämä henkilökunnan perehdytys ja ohjeistaminen ja lisäksi
justiin koulutus, että todella niin kuin perehdytään siihen, että miten niissä yksittäistapauksissa ja miten siinä yksikössä, miten tulee toimia ja millä tavalla voidaan esimerkiksi toimintatapoja muuttaa, jotta voidaan mahdollistaa sen kehitysvammaisen sitten itsenäinen, mahdollisimman itsenäinen suoriutuminen ja itsemääräämisoikeuden toteutuminen. Ja tämä palvelu- ja hoitosuunnitelma, niin siitä on lisäksi sitten tässä lakimuutosehdotuksessa, niin on todettu, että mitä sen pitää pitää sisällään. Ja esimerkiksi siihen pitää miettiä toimenpiteitä henkilön itsenäisen suoriutumisen tukemiseksi, edistämiseksi ja itsemääräämisoikeuden vahvistamiseksi. Kohtuulliset mukautukset, mitä mahdollisesti on semmoisia toimenpiteitä, kohtuullisia mukautuksia, mitä tarvitaan, jotta tämä toteutuu, tämä itsemääräämisoikeuden toteutuminen. Kommunikaatiomenetelmät, mitä on käytettävissä, onko ne riittäviä, onko sopivia, tarvitaanko jotain muuta, ja miten tätä erityishuoltoa toteutetaan ilman rajoituksia, ja rajoitustoimenpiteistä, joita joudutaan käyttää, niin niistä sitten myös arvio. Ja mun mielestä tähän sisältyy, kun mietitään sitten, että tehdään tätä suunnitelmaa, niin myös se, että onko henkilöllä riittävät palvelut, onko riittävät muut palvelut, esimerkiksi vammaislain mukaiset palvelut, onko henkilökohtaista apua, onko kuljetuspalvelua, että miten, onko riittävästi mielekästä tekemistä, onko päivätoimintaa, niin näen myös sitten siihen, kun mietitään, että mitä toimenpiteitä, jotta se voidaan mahdollistaa se toteutuminen. Mutta nämä on sieltä, ja nämä on mun mielestä semmoisia ihan hyviä tässä uudessa esityksessä asioita, joilla sitten edistetään tätä itsemääräämisoikeutta, mutta kuten todettu, niin tähän on tarkoitus olla väliaikainen ja toivottavasti vaan näiden muiden säännösten takia niin hyvinkin väliaikainen, että saattaisi nopeasti tämä uusi itsemääräämisoikeuslainsäädäntö valmisteluun ja sitä kautta sitten vähän niin kuin laajemmin pohtia näitä kysymyksiä, koska nythän tämä koskee ainoastaan soveltamisalan osalta syntymässään tai kehitysiässä vammautuneita henkilöitä. Mutta sitten tästä asumisesta, eli mä vedän kynnyksen hallinnoimaa Rahiksen rahoittamaa VIA-projektia, joka on vammaisten ihmisoikeudet asumisessa. Tässä on oikeastaan ihmisoikeudet vammaisten henkilöiden asumisessa, koska samat ihmisoikeudet koskee kaikkia ihmisiä. Ja tämä projekti on alkanut jo 2011, ja se tällä hetkellä jatkuu 2017 loppuun. Ja tässä projektin puitteissa, varsinkin tämän ensimmäisen kauden aikana, niin tehtiin näitä kartoituksia erilaisiin asumisyksiköihin. Ja tämän kaiken niin kuin tämän taustalla on YK-vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus. Eli ne oikeudet, mitä siellä on mainittu siinä sopimuksessa, niin on lähdetty selvittämään, että miten ne toteutuu asumisyksiköissä eri vammaisten henkilöiden asumisyksikössä. Ja kuten mä sanoin, niin tämä on nyt ollut painottunut aika paljon kehitysvammaisten asumisyksiköihin, mutta ollaan myös tekemässä koulutuksia ja kartoituksia myös sitten muihin. Ja tällä hetkellä niin erityisesti käydään kouluttamassa lähinnä asukkaita itseään ja myös sitten työntekijöitä. Ja asukkaille järjestetään tämmöisiä opintopiirejä, missä käydään läpi, että mitä on ihmisoikeudet, mitä on itsemääräämisoikeus, mitä siinä arjessa, mitä tilanteita on, että missä se niin kuin mahdollisesti ei toteudu tai toteutuu. Ja jos ei toteudu, niin mitä sitten voi sillä omalla toimijuudella tehdä. Ja tämä erityisesti sen alkuvaiheen niiden kartoitusten perusteella tuli selvästi, että tätä koulutusta tarvitaan. Ja sitten myös koulutetaan omaisia ja läheisiä, että myös niin kuin, eli työntekijöitä varmaan on enemmänkin jo koulutettu, ja siellä on näkemystä siitä, että miten mahdollistetaan se asuminen niin, että se on henkilö on sen oman elämänsä subjekti, eikä päätetä puolesta. Mutta sitten valitettavasti omaisia ja läheisiä, niin siellä on aika paljon vielä sitä, että päätetään puolesta, että myös siellä niin kuin tietyllä tavalla sitä tietoisuutta, että myös kehitysvammaisilla henkilöillä on itsemääräämisoikeus. Ja tarkoituksena on tuottaa materiaalia
sitten nettiin, josta sitten voidaan sieltä hyödyntää sitä materiaalia ja järjestää näitä vastaavia opintopiirejä sitten eri paikoissa. Ja tämän projektin kautta meillä on tosi paljon on kierretty erilaisissa yksiköissä, käyty kouluttamassa, käyty keskusteluja, niin siltä pohjalta sitten mä oon kerännyt tähän, että miten tämä itsemääräämisoikeus toteutuu ja mitä haasteita sen erityisesti sitten sen osalta on nähtävissä. Ja tämän toteutumisen osalta eli siihen justiin painetaan siellä, että asukkailla on oltava todellinen mahdollisuus päättää itseään koskevista asioista ja tehdä omat valintansa. Mutta jotta se on mahdollista, niin tarvitaan sitä tukea. Eli tukea siitä esimerkiksi niiden vaihtoehtojen selvittämiseen, siihen päätöksen tekemiseen, että mitä se päätös tarkoittaa. Ja se on, se, niin kun, on tosi, tosi tärkeää. On nähtävissä se, että sitä tukea, että miten sitä tukea annetaan. Ja myös se, että itsemääräämisoikeus se koskee kaikkia ihmisiä ja ulottuu sinne ihan jokapäiväisiin toimiin. Se lähtee ihan siitä jo ihan päivittäisistä toimista. Syöminen, pukeutuminen, ulkoilu, asuminen. Että miten ne toteutuu, että saako oikeasti itse, onko siinä määräävänä tekijänä se, että itse päättää omasta elämästään. Ja toteutuuko täällä asumisessa se, että se on sen asukkaan koti ja työntekijät mahdollistaa sen itsenäisen asumisen. Ei niin, että se on työntekijöiden koti, jossa nyt sattuu sitten olemaan niitä asukkaita. Eli sen niin kuin huomioiminen, että nimenomaan pyritään siihen, että se oman näköinen asuminen mahdollistuu. Ja myös sitten osallisuus on tosi, tosi tärkeä. Ja osallisuus siihen asumisyksikössä päätettäviin asioihin, omiin henkilökohtaisiin asioihin siellä, mutta myös, että jos on ryhmämuotoista asumista, niin että pystyy sitten osallistumaan niihin yhdessä päätettäviin asioihin. Ja sitten toinen puoli on, mikä ei ehkä liity niin siihen asumiseen, vaan se on sitten ehkä muiden palveluiden kautta toteutuu, niin just tämä osallisuus sitten ympäröivään yhteiskuntaan, harrastuksiin. Mutta siihen ei välttämättä voisi sitten näitä asumisyksikön työntekijöitä velvoittaa siihen, mutta ainakin se, että kaikki mikä siellä asumisessa tapahtuu, niin siellä se osallistuminen ja osallisuus sitten toteutuu. Ja tuossa olisin mainita, että näistä, että miten mitä sitten erityisesti ja milloin se toteutuu, niin tämä päivärytmi, se on monta kertaa semmoinen, että se saattaa, että siinä niin kuin pitäisi miettiä, että mikä siinä on ollut lähtökohtana. Onko lähtökohtana se asukkaan oma toivomus, näkemys, että miten se päivärytmi muotoutuu, vai onko siinä lähtökohtana työntekijöiden vuorollista tai työntekijöiden näkemys. Ja että totta kai niin kun ei se voi aina mennä täysin toiveiden mukaan, koska tämä itsemääräämisoikeus, se ei tarkoita sitä, että voi tehdä ihan mitä vaan. Meillä on kaikilla on samanlainen itsemääräämisoikeus ja sen toteutumiseen vaikuttaa erilaiset asiat. Siihen vaikuttaa justiin ympäröivä yhteiskunta, siellä olevat säännöt, ohjeet ja myös sitten toisten henkilöiden oikeus. Eli ei ole oikeutta. Että itsemääräämisoikeus ei oikeuta tekemään mitään semmoista, millä loukataan taas jonkun toisen henkilön oikeutta. Ja tämä on ollut välillä niin kuin myös semmoinen asia, mitä on paljon niin kuin käyty keskustelua, että kaikki toivomukset ja halut ja mieltymykset, se ei tarkoita, että jos niitä ei voi toteuttaa, niin se ei tarkoita sitä, etteikö voisi toteuttaa itsemääräämisoikeutta. Ja sitten myös se, että jos sanotaan, että on itsemääräämisoikeus, niin sitten että ei olisi mitään sitten tukea sen itsemääräämisoikeuden käyttämiseen, että sitten se toinen vaihtoehto siellä on heitteille jättö, että okei, että henkilö sanoi, että näin, hän halusi tehdä näin tai hän ei halunnut tehdä mitään, vaan että silloin täytyy todella sitten miettiä, että onko niin kuin ymmärtänyt sen asian. Ja sitten justiin näin, että pitäisi itse
pystyä päättämään, että miten ja kenen kanssa asuu ja miten viettää sitä aikaansa siellä kodissa. Ja tässä tietenkin tämä ryhmäasuminen tekee omia rajoituksia, koska siellä on useita henkilöitä, niin pitää ottaa kaikkien sitten yhteiset näkemykset huomioon ja sen mukaisesti sitten tehdä niitä pelisääntöjä. Ja sitten yksi, mikä on tosi tärkeää, että tämä pitäisi päättää, että niin kuin oikeus päättää omista elintavoistaan ja myös oikeus erehtyä ja tehdä vääriä valintoja. Et varsinkin kehitysvammaisten osalta niin ketään muita ei vaadita elämään niin terveellisesti ja vaadita siihen, että ei saa tehdä vääriä päätöksiä. Et muut miettii, että nyt ei ole terveellistä syödä tuota toista pullaa tai toi alkoholin juominen tai karkin syöminen. Ei ole terveellistä, että olisi terveellistä lähteä ulkoilemaan Toki tarvii sitä ohjausta ja tukea terveellisten elämän ylläpitämiseksi, mutta kyllä siinäkin jokaisella on oikeus määritellä se oma elämänsä. Ja sitten näitä, mitä justiin toimenpiteitä on, että miten on pystytty sitten tukemaan itsemääräämisoikeuden toteutumista. Niin mä oon sanonut tämän jo monta kertaa, mutta sanon edelleen, koska tämä on niin kuin yksi kaikkein tärkeimmistä, on tämä riittävä ja oikeanlainen tuki. Eli oikeasti saa sitä tukea, mitä tarvii. Ja esimerkiksi kommunikaatiomenetelmät ja on semmoinen kommunikaatiokeino, pystytään vuorovaikutukseen, että pystytään saamaan selville, että mikä on se asukkaan oma mielipide, oma tahto, miten hän haluaa jotkut asiat tehdä. Ja jos sitä esimerkiksi kommunikointikeinoa ei ole, niin sitten se ei välttämättä itsemääräämisoikeus toteudu. Ja justiin kaikenlainen just kannustaminen, niin kuin justiin noihin terveisiin elämäntapoisiin, että siihen kannustetaan, mutta ei niin, että päätetään puolesta, että mitä saa syödä ja mitä pitää tehdä. Ja yksi tärkeä huomio on nämä sopimukset. Tietyllä tavalla sopimuksella voidaan justiin kannustaa ja voidaan ja mikä voi olla ihan hyvä asia, mutta sopimuksella ei voi luopua pätevästi ihmisoikeuksista. Eli vaikka olisi tehnyt sopimuksen, niin siitä sopimuksesta pitää pystyä sitten pääsemään irti ja sen sopimuksen, jos ei noudata sitä sopimusta, niin se ei oikeuta sitten esimerkiksi työntekijöitä minkään rangaistustoimenpiteisiin. Koska välillä sitten kuulee niitäkin, että ne oli sovittu, että näin tehdään ja tämä oli yhdessä sovittu, mutta myös se, että milloin se on oikeasti yhdessä sovittu ja milloin se on sitten tullut yläpuolelta ja saneltu se sopiminen. Ja sitten näitä haasteita tämän itsemääräämisoikeuden toteutumiseen. Ja tämä, mitä minä nyt olen puhunut, on siis näistä asumisyksiköistä ja niistä näkökulmista, mitä siellä on tullut esille. Mutta paljon näistä tietenkin on näitä samoja asioita. On muillakin elämällä, myös justiin työtoiminnassa, päivätoiminnassa, varsinkin kehitysvammaisten osalta. Mutta nämä nyt on erityisesti tähän asumiseen. Ja kaikkein suurin ehkä haaste on nämä asenteet. Eli vielä paljon on sitä semmoista laitosvaltaa edelleen, että on tietyt niin kuin toimintatavat, miten toimitaan. Ja eikä sitten ehkä osata ajatella, että onko tämä nyt, mistä tämä tapa tulee. Onko tämä sen asukaslähtöisesti mietitty, vai tuleeko tämä jostain muualta. Tämä on vain tapa, miten toimitaan, että joka päivä ulkoillaan silloin ja silloin, halusit lähteä ulkoilemaan tai et, tai syödään silloin tiettynä aikana, oli nälkä tai ei. Ja myös sitten se, että ei uskota, että asukkaat osaa tehdä niitä päätöksiä. Että no ei ne nyt kuitenkaan osaa päättää. Että kyllä me tiedetään, että tämä on nyt paras vaihtoehto. Tai sitten justiin tehdään päätetään puolesta, eli on se tapa, että ei oikeasti selvitetä, vaan tehdään puolesta niitä päätöksiä. Ja sitten tämä riittävän tuen puute, eli ei saa riittävästi sitä tukea. Mutta yksi tärkeä on se, että tämä itsemääräämisoikeuden ja oman päätöksenteon tekemiseen
myös on tilanteita, että sitä ei osata, eli se täytyy opetella. Että jos aina on joku päättänyt puolesta, niin henkilöllä ei ole valmiuksia sitten yhtäkkiä päättääkin omasta elämästään, niin silloin täytyy harjoitella se ja nimenomaan saada tukea siihen harjoitteluun, että se itsemääräämisoikeus tulee täysmääräisesti ja pystyy tekemään niitä päätöksiä. Ja se on semmoinen, mihin myös sitten pitäisi kiinnittää riittävästi huomiota, että sitä, ja se pitäisi jo harjoitella tietenkin ihan pienestä pitäen, mutta jos on, sitä ei ole harjoitellut ja ei osaa päättää, niin se on kyllä mahdollista sitten opetella. Hyvä, kiitoksia tässä. Kiitoksia. Sanna, otetaanko kaksi viestiseinä kysymystä? Mä en katsonut niitä ollenkaan. Otetaan, koska meillä on kahvitauko kohta edessä, niin nyt kaksi teemaa voisi käsitellä ja sitten mennään kahvitauolle. Katsotaanpa täältä. No, täällä on itse asiassa pari ihan spesifiä kysymystä, että ehkä mä otan ne nyt. Ensimmäinen kysymys, mikä tänne tuli, oli saako lakiesityksen mukaan rajoitustoimenpiteitä tehdä vain yksikössä, jossa on töissä lääkäri, psykologi, sosiaalityöntekijä, siis vain laitoksissa? Siis mulla ei ole nyt sitä esitystä tässä mukana, mutta siellä oli määritelty asumispalveluyksiköissä, jossa on ympärivuorokautisesti riittävää tukea ja palveluita, näin muistaakseni oli siellä esityksenttu, ja sitten oli, että oli lääkäri, psykologi ja sosiaali, jos mä nyt muistan oikein, mutta ei siellä puhuttu, että se pitäisi olla laitos. Jaana voi tarkentaa, jos sulla on mukana se, mutta no, siellä on määritelty se soveltamisala. Okei, no ehkä tämä oli riittävän spesifi nyt kuitenkin tässä yhteydessä. Sitten kysytään, että milloin kehitysvammalain muutos tulee voimaan ja milloin lopullinen esitys on julkinen, jotta kunnat ehtii valmistautua? Mä oon ehkä myös väärä henkilö tähän sanomaan, että koska se tulee voimaan. Siis jossain vaiheessa oli 1.3. siinä varmaan alkuperäisessä esityksessä, mutta sitten... Mutta että nyt se on käsittelyssä valiokunnassa, että, ja tietenkin jos sitten halutaan sitä ratifiointia, joka olisi tärkeää, että se olisi voimassa kesäkuussa, niin varmaan se pitäisi sitten keväällä jossain vaiheessa tulla voimaan, mutta en pysty tähänkään myös sanomaan tarkemmin. Yhteen teemaan olisi vielä aikaa. Onko sulla siellä? Täällä oli kaiken tyyppistä, ei nyt välttämättä ihan kysymyksiä, mutta jos mä luen muutaman huomion täältä. Eli täällä oli yhdistetty joissakin kommenteissa tätä edellistä edustaja Haataisen ja sitten Liisa Murron ajatuksia muun muassa toteamalla, että hallituksen leikkaukset lienevät ristiriidassa YK:n vammaissopimuksen kanssa. Ja tähän liittyen YK-sopimuksessa ei liene ikärajoja. Otakson, että kysymys oli retorinen. Ei ole ikärajoja sopimuksessa. Siellä vammaisuuden määritelmä, mä en tiedä, oliko tässä... Ei ainakaan tänään missä vaiheessa, mutta on nimenomaan se, että sehän on niin kuin suhteessa siihen ympäröivään yhteiskuntaan, eli että se vamma aiheuttaa niin kuin esteen, tai ympäristö aiheuttaa esteen, että se on niin kuin nimenomaan sillä tavalla määritelty se vammaisuus. Ei millään diagnoosina eikä iän perusteella. Vielä voit jatkaa. Vielä, selvä. No, sitten tässä lähinnä kompattiin näitä ajatuksia todeten, että tuettu päätöksenteko varmistaa itsemääräämisoikeuden toteutumisen ja että itsemääräämisoikeus ja itsenäisyys ei tarkoita legitimoitua hylkäämistä tai heitteillejättöä, vaan yksilöllisesti räätälöityä palvelua. Ja tähän Liisa varmastikin viittasit näillä. Joo, kyllä, nimenomaan just sitä, että se niin kuin yksilöllisesti, että millaista tukea tarvii sen itsemääräämisoikeuden tekemiseksi. Ja varsinkaan, jos ei ole oppinut tekemään päätöksiä itse, ja sitten kysytään, että haluatko lähteä jonnekin tai jotain, ja sitten sanoo, että no, se käytti omaa itsemääräämisoikeutta, vaikka ymmärretään hyvin, että henkilö ei ole ehkä kyennyt siinä ymmärtämään sitä asiakokonaisuutta, niin se ei ole todellakaan oikeuta sitten heitteilijätölle, eikä voida mennä sen itsemääräämisoikeuden taakse, jotta ei huolehdita sitten taas sitten niin kuin, niistä velvollisuuksista, mitä on. Selvä. Kiitoksia Liisalle tiiviistä esityksestä.
Kiitos.